No niin, hyvää iltaa taas kaikille, kun näette, se on Klapa täällä jälleen, joo. Nyt jatkuu kolmas tästä maratonista, joka on Suomi-mappi maratoni 3/7 jakso, ja oli puhe, että mennään tälleen alaspäin yksi kerrallaan, nyt mennään tähän Ice Coldy Frozeniin, joo. Siitä vaan, tämä oli niinku, mitä ollaan ainakin pelattu, ennätys on 21 000, niin tavoite on lähteä rikkomaan tuo ennätys tuosta. Ja tietenkin vietetään vielä minuutilla se. Eli 21 000 päälle on ennätys, nyt on se rikottama. Jos en rikko, niin en ole tyytyväinen. Jos rikko, niin on tyytyväinen. Okei. Diili. Tämä on näköjään helppo kohta, koska täällä on näitä jotain kylttejä, mutta niin joo. Tänne kun ei voi... Miksi tänne ei voi mennä? Okei, no ei sitten mennä sinne. Parolan tie. Onko tällaisia panssarimuseo? Onko? Ollaanko me Parolassa jossain semmoisessa? Pullerin kenttä vuoren takaa Mäkelä. En nyt kerro mitään nuo kyltit mulle, anteeksi vaan kaikille katsojille. Tuonnekaan ei pääsin mentämät eteenpäin. Joo. Nyt vaan tämä näyttää sille, että karaatti on jonnekin tämmöiselle kaupungin tavallaan tielle. Täällä ei välttämättä isoja sinisiä kylttejä näy sitten. Voi ihan harmii. Siva on, eli mä oon tosi vanha kuvaa. Sivoja ei Suomessa enää oo. Jonnet ei muista Sivaa. Tai Spaaria. Joo, nyt ei oo tällä kyllä yhtään mitään käryä missä mä oon. Se Parolanti oli yksi vihje, joo. Täälläkin on sitä vaan näitä... Hämeenlinna. Okei, löytyy. Okei, hyvä. Tuo oli tosi tärkeä. Ahvenisto. Eli se on se moottorirata, eikö se Ahvenistossa ole? Ahveniston moottorirata. Tämä tie on mikään. Jos nyt löytyisi Tuudella tämä tien nimi. Ravikatu. Nyt mennään Hämeenlinnaan. Hämeenlinna. Tuolla on Parola. Onko Parolan tie tässä näin? Parola. Ei näy Parolan tietä nyt, pojat. Oltais oltu mittaa kyllä tällä saman tien. Mutta Parola Hämeenlinna, niin... Meitä on katu Ravikatu. Nyt tästä voisi niinku lähteä jopa niinku ehtimään täältä päin sitä, jos tässä ei välttämättä keskusta-alueella ollut. Eli Ravikatu. Aika on 2,5 minuuttia löytää kartasta. En varmasti löydä. Nyt ollaan kuitenkin katsoa huumattuna tässä koko ajan. Ei löydy. Jotain niinku pienintäkään vihettä. Tuossa tosiaan oli ihan mellinen, mutta äsken nähnyt muuten. Okei. Eli Pullerin kenttä ja osuus Meijeri on myös vihje, että Meijerin katu. HP, se on tuo vanha HP-logo kivelle. Joo. Nyt lähtisin kuitenkin sitä kallistumaan tänne päin. Parolantie. Hei, Parolantie. Löyty. Eli nyt pitäisi ottaa Parolantietä tämä Ravikatu. Tässä on Ravikatu. Jes, voi hitto, mä olisin oppeasti. Tuo nyt saatiin niinku maksimipiiset Pullerin kenttä, joo, tämä on 5000. Uskallan väittää. Eli ruvetaan niinku tähtäämään. Eli Ravikatu, ensimmäinen talo on tuo. Toinen talo on tuo. Toinen talo on kuuluma. Ollaan suurin piirtein... Tuossa noin. Eikö? No, se on, että mä en tiedä. Aika ilmaisen vihjeen kyllä antoi tämä peli. Ja pam. 2 metriä. Täydet pisteet. Nyt kävi oikeasti tosi hyvä tuuri. Tämä on Parolantien lyösi nopeasti. Sitä kautta saman tien näin Ravikadun. Nyt kävi kerrankin tuuri. Ja seuraava kohta. Oriental. Anadolu. Mitä? Joo. Kirurgipalvelu. Tämä nyt vaikuttaa vähän pidemmälle paikalle. Mäkkärissä on tuplamakuupiltelö 2 €, käykää hakemassa. Supermarketti, ei. Linja-auto. Ei se karkas. Se on kyllä oikeasti mentävä, niin kuin käytännössä on oppinut isommalle tielle. Mä olen oppinut Suomen mapeissa, että kannattaa heti tähätä niin kuin semmoiselle isommalle tielle, jossa näkyy niitä sinisiä niitä opasteita, eli niitä kaupunkien just näitä merkkejä, että just tämmöisiä sinisiä. Tuusulantie, okei.
Mutta se ei kerro mitään sitä Tuusulan tievelle. Koivukylää. Keskusta. Mä en tiedä, missä Tuusula muuten oikeasti on. Tuli muuten mieleen, että nyt ei ihan kelloa heti soita Tuusulaa. Ui perhanaa. No nyt Tuusulan T4-vitoon on hyvä vihje alkuun. Miksi niinku tonekaan ei voi mennä? Nyt ollaan umpikujassa. Voi perhana, on taaksepäin mentävä paluu arkeen. Tuliko mä täältä? En tannut tulla. Joo, en oo käynyt täällä. Mä tulin tässä nopeasti mennä eteenpäin. Aha. Vähän pukittaa näkö tämä homma täällä. Me joudutaan laittamaan poistua jopa ehkä. En tiedä, me lähdetäänkö. No nyt karaattiin jonnekin koiran puistoon. Mitä hittoa? Joo, ei täällä nyt oikeastaan niinku mitään. Löytäisin tulla samaan suuntaan takaisin vielä. Voi, en edes tullut. Mutta Tuusula niin on se ainut vihje Tuusulantia. Mä en oikeasti tiedä, missä se on. Se nyt ei ole, mä tiedän, että se ei ole kovin iso paikka. Veikkaisin on täällä jossain alempana. Voisi olla. Mä oon näköisesti ihan väärässä. Huumala, ei. Tureenkin, Nyt alkaa niinku oikeesti tulla paniikki, ajasta on mennyt puolet. Mulla ei mitään käryä. Niinku oikeesti. Vaan nyt kohta on tavallaan helppo, mutta mä oon niinku tosi pukinen niinku näette. Ja meillä on hirveesti aikaa nyt täällä pikkukuilla mennä. Mä taistelen jopa jonnekin ihan niinku ihme paikka, joo. Voi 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 pojat nyttei, nyt taitaa 25 tai se ennätyksen rikkominen tähän kohtaan saattaa kaatua. Kuulos, toijalla lähellä on, mutta ei riitä, ei vaan riitä. Anteeksi, mitkä asuu täällä päin, niin anteeksi. On tosi pahoillani kaikille. Herkut Tallinnasta. No melkein ollaan Tallinnassa joo. Siellä on keskusta, mutta todennäköisesti ei pääse. Alan tyytyä kohtalooni. Todennäköisesti ei pääse. Syytän, että tää on joku paikka, että mä oon tosi justi kuvattu. Mikä yliveto. Mennään jo viimeistä minuuttia täällä. Mutta nyt tavallaan. Tässä nyt ollaan saatu tarpeeksi vihjeitä, mutta minulle ei ole saatu tarpeeksi. Nyt tästä moni olisi vaan niin tiennyt, missä ollaan. Monesti taksi on kyllä hyvä paikka kahtoa. Mikkelistä, okei. Oliko se viimeinen vihje? Parempa palvelua Mikkelistä. On kyllä Tuusula lähellä. En usko, että tällä lähellä on Tuusula, en usko. Mutta taaksita voi kiertää kaupunkien välillä näitä pienimpiä kaupunkien välillä helposti. Ei kerro mitään, että tämä on Mikkeli. Mutta jos mä jotain suuntaa antaa, niin se on niinku mulle ok. Mä löytän ne Mikkeliin se. Ei vittu. Se oli Mikkelin taksi. Vantaa. Mitä vittiä. Oliko nyt tuo oikeesti Vantaa? Koska ei tuolla ollut kyllä mitään Tikkurilaan viittavaa. Oliko tuo Anadolu-marketti oli kyllä siinä joo. Yliveto oli se sitten joo. Tuli kyllä tosi niinku harhaanjohtava. Se oli Tuusulan tie. Missä on täällä Tuusulan tie? Luvinko mä väärin? On aika varma, että luvin ihan oikein. Se saattaa olla Tikkurilan tie, että mä luvin sen väärin. Nyt niin kuin rupesi mietittämään oikeasti, mutta että oli Vantaalla. Tuli ihan täytenä yllätyksessä. Se oli Mikkelin taksi tuolla Vantaalla. Se nyt ei silleen outo välttämättä ole, mutta joo.
Ja miten niin kuin mahdollista, että ollaan kuitenkin Vantaan Tikkurilassa, joka on Suomen isoimpia niin kuin paikkoja täällä Kehä kolmasella, niin miksi se on niin kuin nuhiusti kuvattu tuo alue? Sekin niin kuin hämäsi täysin, että miksi ei mihinkään kohtaan päässyt? Paljonko se tietyömaat kaikissa niin sotki sitä niin paljon, että siellä ei ollut kuvattu sen takia? Ja ne siinä on menty sitten uudestaan ollenkaan. Mä etsin täällä Prisma-Tikkurilla en nähnyt missään täällä. Mä en varmaan sen päässyt ees. Joo, tuo katso nyt kohta nyt pistää oikeasti vihaaksi. Mä ärsyttää tuommoinen. Tosi paljon ärsyttää. Ihan niinku kiehuu oikeasti päässä nyt. Mutta oli siinä viihjätekin varmasti jollekin, joku olisi teistä tiennyt, että se on niinku... Se on tosi tämmönen myös huono kohta. Tämä ei niinku kovin nopeasti tämä äijä nyt tässä. Keskellä ei mitään, niin on tämä myös... Iso riski, että jää nyt aika huonolle pisteelle. On tosi pukinen karttelu tähän mennessä. Tästä mulla kiittää, kun tällä koneella se on mahdollista, mutta... En kyllä usko siihen. Joo. Miksi tämä oikeasti on tämmönen? Onko tämäkin joku tämmönen puki, että välillä tämä liikkuu tällä tavalla, kun matoista välillä se liikkuu, niin kun pitää niin kun tosi nopeasti, mihin tähtäät. Joo. Tämä nyt kartta on käytännössä kustua. Alku oli eeppinen, sen jälkeen alkoi alamäki. Tämä takaisin. Mä en tännekään pääse yhtään nopeammin. Nyt jos ikotaan se personal bestin, mä sitten siitä on kyllä tosi niinku yllättynyt jo. Tavallaan tähän kolmanteen kohta se kyllä voi ripata. Ne pitäisi saada yli 10 000 pisteet tästä. Tai käytännössä siihen toka kohtaan se kyllä nasahti. Me pitäisi saada kaikista nyt maksimipisteet, että päästä siihen. Joo, ei tässä tule yhtään mitään. Ja nyt tässäkin ajassa voi löytyä niin kuin joku kyltti, mutta on tosi turhattava tällä tavalla mennä täällä. Hyvä, että tässä voisi niin kuin nuulinäppäimellä voisi ajaa tätä autoa niin kuin tavallaan, miten se on liikkunut täällä. Voisi niin kuin tosi nopeasti täällä niin kuin mennä tuolla nuulinäppäimellä tuolla niin kuin muulla. Nyt pelasti. Okei, nyt se toimii. Mikä kyltti täällä oli? Ei ole mikään niin kuin ainakaan liikenteeseen liittyvä. Sitten lähdetään ehtimään äkkiä kun kyltti. Näyttää, että olisi ollut joku Lappi vaikka. Ehkä. Ei nyt välttämättä kyllä Lapille näytä. Nimikin näyttääkin Keski-Suomelle. Okei, ensimmäinen talo on nähty. Jes. Tullaankin ainakin taajamaan. Toivon mukaan tultas. Tai johonkin kyltille ees. 3 minuuttia mennyt, ei ole yhtään kylttiä nähty. Ei perhanaa. Nytkö tulee ekaat? Jes. Hautalan kyllä ei mitään kerro tuo meille kuulepoja. Nyt tässä on pakko olla joku iso kaupunki tai joku, joka kertoo meille. Kankaanpää. Kauhean mä tiedän missä se on onneksi. Jes. Saatiin torjuntavoitto, jos täällä kauankin, jos täällä. Tuolla. Eli varmaan tämä tie on... No, olisikin vain tietää, kumminko tämä tie on sitten. Mutta... Ei Kauhajoki, 19 Honkajoki. Ei näy Kankaanpää. Se on tuolla, se on tämä... Ei ole tämä tie. Vaan se on... Me nyt tullaan T-risteyksessä, se on varmaan tämä tie, missä ollaan. 6-7. Tai joku tämmönen muu, mikä liittyy tähän. Eikö? Mentiinkö vai niinku... Mistä? Enpä nyt kyllä tiedä itse. Eikä tämä tie on 4-4. Eli... Kumpikin mitä sanoin, olisi ollut vääriä. Ettei tämä meillä minuuttia aikaa. Tässä ollaan oltu, eli mietitään tämä matka tässä Kankaanpää, niin Kauhajoki Kankaanpää, se oli joku parikymmentä
Uskallan väittää, että ollaan niin kuin suurin piirtein tuossa nui. No joo, kyllä on tyytyväinen, oli niin lähellä tuo torjuntavoitto. Vielä voidaan päästä ehkä siihen ennätystulokseen. Jos nyt lasketaan, niin ei voi päästä. Jaha, joku 50 pisteessähän maksimit. Eli katkera loppu. Ennätystä ei tullut tällä kertaa. Tämä näyttää helpolle kohdalle. Täällä on isoja opasta. Varmaan taitaa lukea Vaasa siellä. Vaasa 187. Me sitten Jyväskylä 2. Voi. Meillä on se, että jos ollaan täällä. Pitäisi löytää tarkempia. Tuossa on 3 killissa. Mikähän keskusta. Aha. Täällä on näitä eeppisiä. Nämä on aina kovia, nämä korkealla olevat aina. Niin siinä kyllä tienumerot ja kaikki. Pormestarin luoto, just. Tie 8 ja 23. Eli molemmat. Mutta tie 8 ei näy kartassa. Eikä 23, koska tuolla on 23. Se menee Uhrasen ohi. Nyt mennään kyllä aika pahasti alaspäin. Voi. Tämä vie niinku Porin tämä. Mutta missä se 8 tie sitten on? Mä taitan sen vähän niinku etiin neulaa heidän sovusta. Pitää mennä eteenpäin. Nyt tosiaankin oli ihan hyviä vihjeitä kyllä. Mä haluaisin vaan varmemman vihjeen oksissaan. Mennään penaalin terävin kynää. Prisma, oho, oho, Prisma täällä, Länsi-Pori, Mikkola, no tuo on aika hyvä vihje. Eli Länsi-Porihan on täällä. Eikö täällä, sori. Sori. Ja sitten Mikkola. No se nyt ei kerro kyllä yhtään mitään, mutta ei täällä Mikkolaa kyllä näy. Mutta tähän katsotaan täällä niinku länsi on täällä. Tuolla on pohjoinen, etelä ja itä. Savossa ollaan tuolla muuten. Aikan tässä onneksi on. Mikähän tuo niinku tuonne mennee? Tahkoluoto. Yyteri hiekkarannat. Ai. No tässä nähdään hyvin tää kaupungin osia. Tällä nyt etsitään oikea kohta. Kyläsaari, ei. Siellä on joku joki, meri jo, ei. Ei nyt kuitenkaan Pori kovin iso, niin siellä olisi ollut, että on Mikkola. Jos on, niin se on näkyvissä täällä kyllä. Mä veikkaan, että Mikkola on just kaupungin osa. Se voi olla joku niin kuin tyhmä nimikin tulee kaupalle, ei sitä tiedä. Itätulli. Tein kyllä nyt Mikkola tällä, sori, vaan en näe. Enkä myöskään kasitietä näe tällä kyllä. Mutta tämä nyt voi olla tämä niin kuin kyltti tässä, se voi olla vaikka sankilisen päässä siitä itse Porista. Mennäänpä nyt minuuttia puolesta aikaa, mennäänpä nyt tänne keskustaan. Mä vieläkin niin kuin epäillä, että missä hitossa mä oon. Ihan oikeesti, mä en tiedä. Tässä on niin kuin tullut liikaa info, niin mä oon ihan sekaasi. No täällä on niinku liikenneympyrä, mutta ei kerro yhtään mitään nuo pikkupaikan nimet. Tämä olisi tämä neste tosi hyvä niinku kartasta tuo neste löytää. Jos se tästä vähän missä päin olisi. Oi hittoo. Ne eivät se oikeastaan mitään, enää voi mennä, kun mä voin ennätystä rikkoa. Mutta se 8 olisi kyllä kiva aukosti ollut löytää täältä. Se tuli varma, että se on Vaasa Jyväskylä, että se osa välissä se on täällä. Se nyt Pori on varmasti trolli. Mä veikkaisin, se on trolli. Tie 23. No silti varmaan tähän Pori lähelle sen lyön.
Yhä just aika loppuu keski. Joo. Oli nyt, ei tää mulla aika tähän, ei riitä. Hyvä, jokin tuonne Porin lähellessä, vaikka me ei olla siellä. Oltiinpas, voi perhana. Tuo oli tosi hyvä oikeesti, niinku tuolleen tuurilla tähtäsiin, niin se 2,5 kilsaa vaan heitti. Nyt ruvetaan ehtimään, ei tällä mitään Mikkolaa kyllä lue. Mutta ei se tarvitse tässä lukea, kun se voi olla tuossa tuolla paikassa. Se mainosti vaan sitä se tie. Asitetään ei näy täällä. No neste on tuolla. Ehkä se sama, missä oltiin. No joo. Enpä nyt ruppe enempää spekuloimaan. Se oli hyvää. Nyt viimeinen kohta on tosi taas pukinen tämä liikkuminen täällä, mutta on onneksi aika kylttejä. Tämä kuvan laatu on kyllä aika... Eikä on saanut mulle zoomattua. No ensimmäinen vihje. Vuohijärvi. Ei kiitos. Mutta se on kalla tämmönen eri värinen auto kuin äsken. Tulee on valkoinen kyltti. Niistä mä en tykkää yleensä. Ne on semmosia pienemmän paikan nimiä sitten. Se on se valkealla tuossa... Eeppinen kyltti tuo. Tuosta nähdään niin kilometrimäärätkin sitten. Kouvola 12. No aika tarkalleen tietää, missä ollaan jo. Mennäänpä sitten Kouvostoliittoon. Kouvostoliittoon. Tänne näin. Ja sitten tuo Vuohijärvi. Olisi kiva löytää tästä välistä. Eipä näy, eipä näy, ei näy. En alkanut itse nää tässä. Eipä nyt silleen väliä oo. Nyt mennään taaksepäin, katsotaan voiko toisen suuntaan mennä nopeammin. Ei. Mutta ollaan jossain tässä Kouvolan lähellä. Sehän kyllä menee riittää, se voi olla vaikka tuossa noin. Nyt käytetään kuitenkin tähän tuo aika loppuun. Aina pitää yrittää saa kuitenkin hyvää tulos. Ja parikymmentä tonnia aina on kova tulos. Täällä on jotain taas. Info epäolukkoa. No kyllä näyttää niin kauks tehdä Kouvolalle. Vaikka kiinni siellä on käynytkään. Hehe. Urheilukeskuskirjasto. Mä nyt Kouvolan tämmönen kaupungin osa, joka on sitten tällä sivussa jossain, että sitten mä menen pikkupaikka tällä. Mutta niin, se voi olla vaikka tuo Harju, josta on 200 kilsaa tuonne keskustaan. Me nyt ollaan tässä Harjulla. Tämä on ihan niinku, ihan jokkiveikkaus. Me ollaan siinä. Ei oltu kaukana. Oltiin järven toisella puolella. Se oli hyvä myös tuo kohta. Siellä on Valkealla, joo. Niin se on kaupungin osa täällä. Kiitoksia selvennyksestä ja... Kyllä. Oltiin järven toisella puolella. Tuo oli oikeasti hyvä veikkaus taas, vaikka heti ihan sokkona. Nyt on tässä lomapiissa tosi hyvä tuuri myös. Vaikka ollutkin huonoa tuuria, joo. Jäätiin 500 pistettä meidän enkasta, mutta tuo kelpaa mulle. Tuo yksi kohta heitti, niin se kusas komapii. Mä en vieläkään ymmärrä, miten tämä voi olla niinku Vantaa tämä. Mennäänpä nyt tänne takaisin. Vantaa, Uusimaa, Peltolantie 5. Nyt vähän sä katso, niin mä en yhtä tässä niinku Vantaata saa, vaikka mekin siellä kyllä käynyt. Täällä on Tikkuraitti, joka viittaa. No tässä on Tikkurilla. Mutta miksi täällä nyt voi liikkua näin hyvin? Äsken ei voinut liikkua tällä tavalla täällä. Näin tarkasti. Mä nyt en sitä ymmärrä, näettekö? Mä äsken en päässyt liikkumaan tuolla kartassa näin hyvin. Mä en epäile, että tuo niin pelikohta pukaisi jotenkin. Voiko olla? Enpä sen tiedä takaisin. Joo. Tää on ihan erinäköistä, kun... Mä äsken kävin, kun mä äsken päässyt näin pitkälle, ei sitten mulle mennyt hermot.
Kehää kun me olisi ollut ihan ilmanen vehto, kehää kolmonenkin olisi ollut ihan niinku ilmanen. Joo. Mitä se on kahtelee tälleen, kun tätä voi liikkua, on aika selvä sitten, joo. Tosi paljon niinku vihjeitä tällä on sitten. Kyllä, mutta en kanna kaunaa. Peli on välillä tämmönen, että se on vähän huonolla tuulella. Kiitoksia kaikille, palataan ensi kerralla, se on. Hei hei!